Hyvää iltaa kaikille. Kiva, kun olette täällä linjoilla mukana ja vinkatkaa vielä, laittakaa vaikka viestejä vähän kavereilla, niin tulee myös seuraan kuuntelemaan. Syy, miksi tänään puhutaan täällä, on se, että kuten moni tietää, niin mä olen eduskuntavaaliehdokkaana Helsingin vaalipiirissä SDPn listoilla sitoutumattomana, ja mun vaaliteemoja on muun muassa lapset. Tämä on ehkä vähän tällainen rankka tapa ottaa käsittelyyn lapset, hypätään suoraan syvään päätyyn. Ja me keskustellaan tänään insestistä. Ja mulla on täällä vieraana ruudun välityksellä Heli ja Marleena, jotka ovat kokeneet tällaista omassa elämässään. Ja sitten meillä on täällä Suojellaan lapsia ry:stä toiminnanjohtaja Niina Vaaranen-Valkonen. Kiva, kun pääsit tulemaan. Kiitos. Ja meidän keskustelussa on tänään, että miten me voitaisiin suojella ja auttaa lapsia paremmin. Nimittäin siellä kotona 4 seinän sisällä tapahtuu monesti sellaisia asioita, jotka ei näy välttämättä ulospäin. Voi olla perheitä, jotka näyttää aivan normaaleilta muidenkin silmissä, ja sitten siellä kannetaan järkyttäviä salaisuuksia. Meillä on täällä linjoilla Marleena, 33-vuotias nainen, joka on tullut törkeästi seksuaalisesti oman isänsä hyväksikäyttämäksi. Ja tästä on myös annettu tuomio vuonna 2016. Ootko Marleene siellä kuulolla? Kyllä, täällä olen. Joo. Sen verran vähän alustan tässä, että sun isä sai 8 vuotta vankeutta, josta istui puolet ja on jo vapaalla jalalla. Sä toivoit silloin avointa oikeudenkäyntiä ja sait sen niin, että se asia käsiteltiin julkisesti. Kyllä. Eikö vaan? Joo, kyllä. Ja tätä asiaa on mediassakin puitu jo aiemmin, mutta tämä on semmoinen aihe, että tämä on tärkeää pitää yllä ja lasten oikeuksia pitää parantaa, jotta maailma voisi olla parempi tässäkin suhteessa. Ja sä kerroit mulle aikaisemmin sun tarinan ja sanoit, että suhun kohdistunut kurittaminen alkoi jo päiväkoti-iässä. Haluaisitko sä kertoa vähän siitä? Joo, mä tulin Suomeen tietenkin, niin mä olin 5-vuotias, 5 vuoden ikäinen, ja sehän alkoi sillä, että mun isä pahoinpiteli minua, jos en niin kuin totellut tai ollut kuuliainen, niin silloin mä sain vähän niin kuin remmillä antoi minulle, ja se sitten lähti sillä, että ensimmäisenä tehtiin niin kuin päiväkodista lastensuojeluilmoitus. Ja silloin niin kuin selitettiin isälleni, että Suomessa on semmoinen laki, että lasta ei saa niin kuin pahoinpidellä. Ja se niin kuin jäi siihen. No sittenhän se loppui se lyöminen, mutta lyöminen muuttuikin sitten seksuaaliseksi väkivallaksi. Sä sanoit mulle aikaisemmin, että sä oot ollut silloin 9-vuotias, eikö niin, kun tämä seksuaalinen väkivalta alkoi ja kesti 20-vuotiaaksi. Sulla on aika rankkoja tarinoita kerrottavana. Haluaisitko sä kertoa vähän, millaista se teidän perheen arki oli silloin, kun tätä tapahtui? No, meidän perhearki oli niin kuin päällisin puoliin kaikkien silmien nähden tosi hyvä. Eli sille, että oli huolehtiva isä ja oli äiti ja sisarukset ja kaikki päälle päin niin kuin näytti siltä, että ollaan niin kuin unelmaperhe, näin sanottusti. Mutta sitten tietenkin oli sitten se yölliset tapahtumat, mitkä taas ei ollut sitä ihanaa perhe-elämää. Eli mä tosi nuorena olin jo tavallaan perheessä äiti, koska huolehdin pienimmistä sisaruksista, asunnon siivouksista, pyykkien pesuista, ruoanlaitosta. Eli tosi paljon oli niin kuin mulle jätetty tehtäviä, mitä piti sitten niin kuin minun hoitaa. Ja joo. Joo, sä voit ihan vapaasti kertoa näistä asioista.
Musta oli aika järkyttävää, kun sä kerroit mulle, että sä olit suoraan sanottuna oman isäsi seksiorja 9-20-vuotiaana. Se kuulostaa aivan järkyttävältä. Ja sulla on taustalla myöskin abortteja, eli sä oot tullut isällesi raskaaksi useamman kerran, niin miten sä sait tähän tai lähit hakemaan ensimmäisen kerran apua ja minkä ikäinen sä olit silloin? Mä olin 11-vuotias, kun ensimmäisen kerran niin kuin sain kuulla semmoisesta paikasta kuin nuorten neuvola. Ja kun minähän siihen aikaan osannut niin kuin laskea kuukautisia, niin enkä oikein tiennyt, että miten tämmöisissä asioissa niin kuin toimitaan. Niin mä olin sitten parilta ystävältä niin kuin kysynyt, että onko mitään paikkaa, missä voisi käydä tarkistaa niin kuin, että onko kehossa kaikki hyvin, kun mulla oli kumminkin rinnat kasvoi yhtäkkiä ja tuli huono olo. Ja muistan sen, että mä kävin itse sitten nuorten neuvolassa, että mulla oli sen aikainen kaveri sitten mukana siinä. Ja aloitettiin sillä, että tehtiin se raskaustesti. Ja mä olin ensin niin kuin tosi skeptinen tai silleen, että no ei siellä mitään ole. Mutta se oli kyllä aika järkytys sitten, kun hoitaja tuli, että tässä on 2 viivaa. No paniikkihan siitä iski saman tien, koska tuli sitten se paniikki, että nyt se selviää, että kuka on tämän asian takana. Ja mulla on niin vahva muistikuva siitä, että ennen kuin mä lähdin sieltä kouluun, niin mä rupesin jo heti siellä niin kuin koulussa jo oireilemaan. Eli tuli paniikki ja mä rupesin niin kuin sanomaan siellä, että mun isälle ei missään nimessä saa kertoa, että mä oon edes käynyt täällä. Tuliko se ilmi kuitenkin? Sä olit 11-vuotias silloin. Joo, kyllä se tuli ilmi samana päivänä, että kun minun isä oli semmoinen tosi kontrolloiva. Eli en saanut olla kavereiden kanssa ulkona, en saanut mennä mihinkään, että suurimmaksi osaksi oli niin kuin, että koulusta kotiin, kotoa koululle. Ja kun koulusta oli sitten tehty ilmoitus, että minä en ole vielä tullut kouluun, että mihin minä olisin niin kuin jäänyt, niin isä tietenkin tuli sitten sinne koululle ja siellä koulussa raivoili sitä, että missä olet ollut ja tavallaan niin kuin painosti niin kauan, että minä sitten vein hänet sinne nuorten neuvolaan. Ja siellä hänelle sitten kerrottiin, että tyttärenne on raskaana ja hän sitten siellä sanoi, että hän selvittelee asian ja hän hoitaa sen asian. Tehtiinkö siitä mitään lastensuojeluilmoitusta silloin? Ei tehty. Kysykö kukaan, että miten tämä on tapahtunut, kun sä oot niin nuori, tai ketä voisi mahdollisesti olla tämän lapsen isä? No siitä ei paljon puhuttu, kun siinä oli enemmäksi se minun isä, joka kävi niitä keskusteluita läpi tai antoi heille vastauksia siitä, että minä liikun poikien kanssa ja ehkä on tämä poika, hän epäilee tätä poikaa, että hän voisi kyllä selvittää pojan vanhempien kanssa tätä asiaa. Miten teillä kotona sitten käsiteltiin tätä asiaa? Uhkailtiinko sua puhumasta? Kotona käsiteltiin sillä lailla, että isä haukkui mut, anteeksi sanon ruman sanan, mutta haukkui mut huoraksi. Ja näytti sen sillä lailla, että minussa on se vika ja minä olen se, joka on lähtenyt tuonne ulos hakemaan seuraa. Vaikka hän tiesi, että hän on se syypää siihen. Sä kerroit, että sulle on tehty abortti 3 kertaa. Ja sä oot ollut silloin 11-13-vuotias. Kyllä. Mitä sitten, kun tulit raskaaksi 4. kerran? 4. kerran, kun tulin raskaaksi, niin siinä oli sitten se kysymysmerkki, että kannattaako mun tehdä se abortti. Että siinä oli just se, että kun nuorena henkilöllä tehty abortti, niin voi vaikeuttaa sitten aikuisiässä saamaan lapsen saamatta, että en saa lasta. Joten mä sitten siinä ajattelin sitten sitä mun tulevaisuutta, että jos mä nyt otan tämän lapsen pois, niin siinä voi olla se riski, että musta ei ikinä tule enää äitiä. Mä muistan, kun sä kerroit mulle, että sä päätit synnyttää tämän lapsen jo ihan sen vuoksi, että sä pääset turvaan omalta isältä. Kyllä. Miten siinä sitten tapahtui? No siinähän oli, että raskausaika meni tosi mukavasti, että mun isä oli se, joka vei minua
aina niihin käynteihin ja hän oli niin tukeva, tuki minua siinä. Ja mä sain viikoksi lapsen kanssa, olin ensi- ja turvakodissa, jonka jälkeen sain oman asunnon ja pääsin niin kuin muuttamaan omilleni lapsen kanssa. Saitko raskausaikana olla rauhassa isältä? Raskausaikana en saanut olla rauhassa isältäni silloinkaan. Sä kerroit, että vaikka sä sait oman asunnon, niin isä kuitenkin piti kontrollia yllä ja halusi, että sä oot päivisin siellä kotona. Ja oliko hänellä sitten omat tarkoitusperät tälle, että vietät vielä aikaa siellä hänen kanssaan? Kyllä, koska hänen mielestä mä olin hänen vaimo, enkä tytär. 2010 lastensuojelu teki rikosilmoituksen ja sulta oltiin ottamassa lasta pois, niin kerroksä vähän, mitä siinä tapahtui? No siinähän tapahtui semmoinen juttu, että kun mun poika sairasteli niin paljon ja ei tiedetty, mistä kaikki sairaudet niin kuin johtuu. Ja minulle sitten niin kuin sairaalassa sanottiin, että mun lapsella on niin kuin muutaman vuoden elinaika. Niin siitähän minä sitten niin kuin romahdin, koska ajattelin silloin, että mikä on parasta mun pojalle. Ja parasta mun pojalle oli se, että tiedetään, miten hän on tähän maailmaan niin kuin tullut. Tiedetään molemmat vanhemmat. Ja kun minä sen puhuin, niin siinä oli saman tien, tehtiin lastensuojeluilmoitus. Siitä meni viikko, poliisi oli yhtäkkiä ovellani ja ilmoitti, että on tehty tämmöinen ilmoitus ja hän haluaa minun kanssa keskustella siitä asiasta. Ja mä silloin jo sanoin heille, että minua pelottaa tosi paljon, koska minulla ei ole ketään niin kuin turvana, että on vaan minä ja poikani. Että jos siinä käy tilanne, että isä saa vihiä tästä tai kuulee tästä, niin mikä on sitten niin kuin minun turva ja kukaan niin kuin suojelee minua silloin. Ja siinä kävi niin, että minä tein sen rikosilmoituksen sillä uhalla, että poikani olisi muuten huostaan otettu. Joten kun minä tein sen 2010, niin olin silloin jo poliisillekin sanonut, että mä en pysty niin kuin olemaan Suomessa, koska pelkään sitä, että isä voi tulla ihan milloin vaan mun ovelle. Joten mä sitten matkustin pojan kanssa 3 kuukaudeksi Norsunluurannikkoon, jolloin kun ajattelin, että siinä ajassa niin kaikki olisi niin kuin selvitetty ja DNA-testit olisi jo huomattu ja kaikki se prosessi olisi ollut nopea. Mutta kun palasin takaisin sitten Norsunluurannikosta, niin sain sen todellisen tilanteen siitä, että häntä oli vain kuulusteltu ja päästetty vapaaksi ja ei ole sen jälkeen niin kuin asia enää niin kuin millään lailla hoidettu. Joten mä sitten otin pois pelosta ja enemmänkin se oli se, että mua hävetti niin paljon, että mä olin puhunut tämmöisestä asiasta ja sitten sitä ei niin kuin heti hoidettu, sitä ei heti otettu niin kuin vakavissaan ja se, että isä oli vapaalla jalalla siellä toisessa maassa. No miten tämä asia eteni sitten? No asia eteni sillä, että minä otin sen rikosilmoituksen poissa. Olin vuoden verran, kunnes tapasin aviomieheni. Ja hän oli tavallaan ensimmäinen ihminen, jolle mä pystyin niin kuin tosi rehellisesti sanomaan, että kuka on poikani isä. Ja hän sitten tuki minua ja sanoi, että mä oon siinä loppuun asti sinun kanssa, että tästä asiasta pitää uudelleen lähteä taistelemaan. Ja sitten asia lähti etenemään. Saitko helposti avoimet ovet tälle teidän rikosoikeudenkäynnille? En saanut helposti sitä. Eli ensimmäinen oikeudenkäynti kävi sillä lailla, että päivä oli laitettu, minä olin paikalla, mutta vastaaja ei ollut paikalla, syytetty ei ollut paikalla. Ja se oli minulle semmoinen erittäin kova kolahdus, että kun olin valmistautunut siihen ja sitten loppupeleissä se henkilö ei ollutkaan siinä, niin mä sitten otin järemmät aseet esille ja soitin Kalevaa. Ja sitten siitä tulikin sitten ilmeisesti aikamoinen
media oli silloin kiinnostunut. Jutellaan näistä vähän myöhemmin sitten vielä, mitä sä ajattelet monistakin asioista, mutta meillä on täällä linjoilla myös Heli, ja Heli on tuonut tätä asiaa ihan omilla kasvoilleen nimelläkin hienosti esille. Sä oot myös, Heli, tullut läheisen ihmisen hyväksikäyttämäksi, mutta koska häntä ei ole tästä asiasta tuomittu, niin me ei voida yksilöidä, kenestä on kyse. Eli sä voisit toki itse kertoa, kuka hän on, mutta ollaan sovittu, että pidetään se nyt tästä kohtaa pois keskustelusta. Kuitenkin voidaan jutella sen verran, että sun oma hyväksikäyttö alkoi jo nuorena ja jatkui täysikäiseksi asti, ja kerroit, että manipulointi jatkuu vielä pidempään, eli 30-vuotiaaksi asti. Sä soitit vuosien ajan päivittäin lasten ja nuorten puhelimeen, ja saitko sieltä apua? Ja jos niin, millaista? Siis, toki sain semmoista apua, että tavallaan mua kuunneltiin, mutta tavallaan sitä apua en koskaan saanut, että siitä olisi joku tehnyt ilmoituksen. Mä jännitän hirveästi, kun mä puhun. Mä päivittäin sinne soitin, päivittäin soitin sinne, ja ehkä mä vaan sain niinku purettua sitä omaa paskaa oloani sinne puhelimeen, mutta kukaan ei niinku tavallaan auttanut tekemään mitään sen asian eteen. Et se oli niinku tosi raakaa. Sä oot kirjoittanut paljon näitä asioita auki, ja sulla olisi runo. Luuletko, että pystyisit lukemaan tämän runon meille? Mä voin lukea sen ääneen, jos mä saan nousta pois tästä kameran edestä. Joo. Istun auton takapenkillä. Nieluni täyttyi kyynelistä. Silmini avautui näkymä, jota päätin tavoitella, taivuttaa. Itseni ympäröiväksi aukeaksi paikaksi, johon uskalsin uppoutua, silloinkin kun kirjankannet eivät meinanneet pysyä kiinni. Silloinkin uskalsin salaa toivoa, että pääsisin paikkaan, missä saisin olla ilman turhaa pelkoa huomisesta. Auton pysähtyessä kaupan pihaan olin valonnut penkillä olevan vesipullon päälle. Ihmettelin, kun housuni olivat kastuneet. Pullon korkki oli vääjäämättä väärässä asennossa. En voinut nousta, näytti, että olin pissannut housuuni. Ilman, että olisin lähtenyt ihmisten tuijotusten alle. Sitä en halunnut, vaan jäin autoon toivoen, että aurinko lämmittää lasin takaa housuni kuivaksi. Niinhän ei sitten käynyt. Olin koko kauppareissun ajan tupakansavoisessa autossa. Väänsin ikkunan auki, ihan kun en olisi koskaan tuoksuttanut raikasta kevätauringon ilmaa, joka täytti ajatukseni. Laitoin silmät kiinni. Olihan viime yönä joutunut taas kohtaamaan pelkoni. Auto liikkui tietämättäni kaupan pihasta pois viereiselle metsätielle, johon se pysähtyi. Oven auetessa olin edelleen unessa. Ääneen herättyäni säpsähdin. Järkytyin housut kintussani. Läheiseni repi kehoni lähemmäksi. Työntyi sisääni kuin räsynukkeen. Siinä pidellessäni kieltäni kurissa. Kipu viilsi aivoni auki. Nousin samassa hetkessä vaunuuni, jonka olin luonut itselleni turvaksi näihin lukemattomiin samanlaisiin tapahtuviin. Rakensin vaunun silmieni alle. Lähdin matkaan useasti öiseen aikaan, oven auetessa huoneeseeni. Suljin ajatukseni, nousin vaunuuni, joka kuljetti minua kivikossa, multaisissa äärettömyyksissä puiden yläpuolella. Avasin ajatukseni hetkeä myöhemmin. Olin käpertynyt tiivisti peittoni alle. Itkin, minä itkin. Heli. Ja aika sanattomaksi vetää. Mitä olit sanomassa? Olin sanomassa, että mä kirjoitin tavallaan toisen version tästä myös, ja se nyt ei ole tässä tekstissä, mutta kirjoitin siitä, että niin kuin tavallaan lopuksi, että miksi minä, miksei äiti. Hyvä kysymys. Ja mä haluaisin ehkä tästä kohtaa kuulla, että pidittekö te salassa tätä asiaa vai kerroitteko te tästä kenellekään tai ystäville? Mulla oli, että ensimmäisen kerran, kun mä pystyin siihen kertomaan, niin mä olin tavallaan vatsahuhtelussa liigan alkoholin myrkytyksen itsemurhaa yritin.
Joten mä sitten kerroin siitä. Siinä sitten kävi niin, että heräsin seuraavana päivänä tyyliin hullujen huoneelta suletulta osastolta. Mä oon itse kertonut joskus nuorena likkakavereille, että tavallaan se on ollut sellainen tilanne, että siinä niin kuin heitettiin, että kuka on menettänyt neitsyyden. Mä oon sitten sanonut siinä, että mun isä tavallaan kaikki oli hiljaa sen jälkeen ja sitä ei sitten keskusteltu enää. Ja tokihan mä oon kertonut sinne lasten ja nuorten puhelimeen siitä, mutta en sitten muille. Sä, Heli, yritit ottaa erääseen TV-kanavaan yhteyttä, mutta mitä sait sieltä vastaukseksi? Siihen aikaan sain vastauksen, että se on liian kova tabu, että siitä ei voi puhua. Se on liian arka aihe. Miten sä, Niina, ajattelet tästä, että onko tämä meidän yhteiskunnassa tabu? No kyllähän tämä vielä on tabu ja siitä on vaikea puhua ja jotenkin se usein tulee niin, että se menee vähän yli ymmärryksen, että ihmiset ei halua kuulla. Yleisesti lapsiin kohdistuva seksuaaliväkivalta on sellainen aihe, että aika moni sanoo, että mieluummin ei kuulisi, ei haluaisi kuulla näitä tarinoita. Et nyt ehkä ollaan tultu siihen tilanteeseen, että nyt on niin kuin aika kuulla ja jotenkin, että jos me emme kuuntele, niin millä me ajattelemme, että seksuaaliväkivallan uhrit meille kertovat, jos me emme ole valmiita kuulemaan. Ja tosiaan haluan kiittää kyllä tästä historiallisesta tämän päivän tapaamisesta, mikä meillä oli poliittisten päättäjien kanssa ja selviytyjien kanssa, jossa selviytyjät lukivat omia lausuntojaan poliittisille päättäjille ja heidän tavoitteena on selviytyjienkin tuoda sitä omaa ääntä ja viisautta esiin siten, ettei yksikään lapsi enää joutuisi seksuaaliväkivallan kohteeksi. Se oli hieno tilaisuus ja kiitos, kun sain itsekin osallistua siihen. Mä oon aina ihmetellyt, että miksi meillä on niin hirveän vaikea puhua niin sanotusti vaikeista asioista, kun mun mielestä meidän pitäisi aina kuunnella asianosaisia, jotta me voitaisiin auttaa. Ja nythän meidän yhteiskunnassa ei oikein toteudu se. Ja mitä mieltä sä oot, kun sä teet tätä työtä näin lähellä, niin saatteko te mediaan tästä? Onko media kiinnostunut aiheesta? Media on valitettavasti lähinnä kiinnostunut aiheesta silloin, kun puhutaan rajuista klikkiotsikoista, puhutaan isoista rikosvyyhdeistä. Ja jotenkin oli aika surullista tänään, että media ei ole kiinnostunut silloin, kun kokemusasiantuntijat tulevat puhumaan asiallisesti, fiksusti ja viisaasti päättäjille siitä, että miten he oman kokemuksen kautta näkevät, että miten ennaltaehkäisyä tulisi kehittää. Niin se ei ole kovin klikkiotsikko, vaan se sitten jää medialta huomioimatta. Ja ainoastaan aika usein sitten isoja otsikoita lähdetään hakemaan. Ja en tiedä, mistä se johtuu. Se johtuu myös meistä lukijoista, että mitä me lukijat haluamme lukea, ja sitähän se media myös meille tarjoaa. No mä itse asiassa kiinnitin ihan samaan asiaan huomioon, kun ovet aukeni ja sieltä ei tullutkaan ihmisiä. Niin mun ensimmäinen ajatus oli, että nämä ihmiset, jotka on tullut ja se on vaatinut paljon kertoa tästä omasta tarinastaan siellä julkisesti, niin miten loukkaavalta sen täytyy tuntua, että onko tämä mun asia niin vähäpätöinen, ettei se ketään kiinnosta. Mutta se, mistä mä olin iloinen, niin siellä oli kuitenkin, oliko siellä jopa 6 eri puolueesta taisi olla päättäjiä tai ehdokkaita, niin yli puoluerajojen kaikki oli sitä mieltä, että tälle asialle pitää kyllä tehdä jotain. Ja nyt mä ajattelen, että me voitaisiin vähän puhua niistä. Moni tietysti sitten hämmästelee ja miettii, että ehkä on joskus miettinyt vaikka naapurin lapsia tai jotakin, että voisiko siellä perheestä olla jotain, niin mä oon vähän listannutkin tähän, mutta te voisitte kertoa meidän seuraajille vähän näitä, totta kai ihmiset oireilee eri tavalla, mutta millaisia esimerkiksi hyväksikäytetyn oireilu, millaisia kaikkia oireita voi olla? Kuka haluaa aloittaa? No mä voin aloittaa sillä, että itsetuhoisuus on tosi iso oire, koska se syyllisyyden tunne, vaikka jo itse se asian niin kuin tekijä,
niin se syyllisyyden tunne on niin valtava, että siitä niin kuin miettii, että mieluummin pakoilet sillä, että sä oot niin kuin mullan alla, kun että sä jatkaisit elämää eteenpäin. Ja siinä niin kuin tulee just tätä, että viiltelyä, lääkkeillä, hirttämistä, monta eri tapaa on esimerkiksi minulla ollut, mutta mikään niistä, luojan kiitos, ei ole tapahtunut. Osaatko sä, Heli, sieltä listata jotakin? No, mulle tulee mieleen kastelu. Se on yksi asia, mikä nousee ensimmäisenä mieleen, että siihen se on ainakin mulla ollut. Ja sitten bulimia, anoreksia, itsemurha. Tuleeko muuta mieleen? Tuleeko sulle jotain mieleen? Tämä on sellainen kysymys, missä aina tämä on vaikea kysymys, koska kyseessä on piilorikollisuus. Ja toki tiedän itse, kun hoidan aikuisia, jotka on lapsuudessaan joutunut seksuaaliväkivallan kohteeksi, niin heillä on paljon haasteita ja sitten taas paljon voimavaroja. Mutta sitten meidän tulee muistaa se koko joukko niitä ihmisiä, jotka ei ole koskaan aiheesta puhunut, ei ole asiasta kertonut, ja niitäkin on valtavan paljon. Ja sitten taas heillä ei välttämättä ole niin voimakkaita oireita kuin osalla, riippuen ihan tilanteesta, yksilöstä, tapahtumista, lapsen iästä, milloin on teko tehty, onko se ollut jatkuvaa, onko se ollut yksi kerta, ja onko kyseessä ollut läheinen vai joku vähän kauempi, että kuinka kauan se on niin kuin kestänyt, niin oireilu voi olla niin, että se ei näy ulospäin ollenkaan, tai sitten se näkyy voimakkaasti ulospäin. Ja senpä takia niin kuin ainut keino, millä me saadaan tätä asiaa, niin kuin, että seksuaaliväkivallan uhrit saa tukea, apua ja riittävästi hoitoa, on se, että me uskalletaan puhua näistä asioista. Ja näistä asioista voidaan puhua niiden oikeilla nimillä. Ja toki on totta, että naiset usein pystyvätkin ehkä puhumaan vielä, mutta kyllä mä sanoisin, että vielä suurempi tabu meillä on poikiin kohdistuva seksuaaliväkivalta. Ja siihen liittyy sitten useita sellaisia niin kuin haastavia, hankalia aiheita, ja he kertoo vielä vähemmän kuin seksuaaliväkivallan Mistä se johtuu? No siinä usein meillä on sellaista tarinaa, mitä me luodaan, missä mä haluaisin muistuttaa myös sen, että kun meillä on piilorikollisuutta ja meillä on paljon ihmisiä, jotka ei ole koskaan tullut asian kanssa esiin, niin meillä on sellainen tarina siellä taustalla, että se, joka joutuu seksuaaliväkivallan kohteeksi, niin hänestä tulee seksuaaliväkivallan tekijä. Ja se tarina, niin kun siinä on varmasti, ei voida sanoa, että se on yksittäinen tekijä, mutta on monta eri tekijää, joka johtaa siihen, että henkilöstä tulee sitten itse tekee sen seksuaalirikoksen. Mutta siinä on sellainen tarina, että sitä puhutaan, meidän psykoterapeuttien kesken puhutaan, että se on niin kuin vampyyriteoria, että se pelko on siellä, vaikka ei koskaan itse olisi niin kuin tekisi mitään, niin se jatkuva niin kuin sisältä syövä pelko siitä miespuolisilla uhreilla ja selviytyjillä on se, että mitäpä jos kuitenkin herään jostain 75-vuotiaana ja niin kuin huomaan, että olen tekemässä seksuaalirikoksen lapsia kohtaan, vaikka ei koskaan elämässä olisi sellaista tehnyt. Ja se on sellaista niin kuin sisältä syövää pelkoa. Ja jos tämä on se meidän tarina, mitä me kerrotaan, niin ymmärrät varmaan, kuinka vaikeaa on tulla kertomaan, että on joutunut seksuaaliväkivallan uhriksi. Eli meidän pitäisi entistä enemmän keksiä niitä keinoja, miten saada lapset ja nuoret puhumaan, mutta en voi olla sanomatta sitä, että kun juttelin siinä hetken aikaa erään ehdokkaan kanssa, joka on tehnyt pitkän uran lääkärinä ja tavannut siinä työssään myös näitä lapsia, niin hän kertoi esimerkiksi, että usein pienet lapset esimerkiksi piirtää tapahtuneesta. Eli koska tietysti niin tämmöiset henkilöt on avainasemassa, kertoo myös sitä, että meillä pitäisi olla säännöllisiä terveystarkastuksia siellä koulussa, eikä niin, että jotkut ikäluokat jää välistä. Mutta tosiaan, että pienet lapsetkin voi piirtää, piirustuksista pystytään päättelemään. Ja sitten tosiaan Heli tuolla mainitsikin jo anoreksia ja bulimiaan, ja sitten oli näitä vatsakipuja, masennusta, ahdistusta, viiltelyä, ja lapsi pissaa alleen. Ja sitten tietysti se mieletön häpeä, ja sitten voi tulla näitä paniikkihäiriöitä. Ja mikä sitten oli aika
ehkä niin kuin yllättäväkin, että ei tietysti itse osannut ajatella, että toisilla voi olla hammaslääkäripelkoa. Eli kun on tehty sitä seksuaalista väkivaltaa niin, että on käyty siellä lapsen suussa, niin lapsella voi olla hirveä paniikki avata suunsa, kun otetaan vaikka joku nielunäyte tai mennään hammaslääkärille. Että aika monenlaisia asioita tuli ilmi. Sitten kävi myös ilmi, että tekijä on usein manipuloija, eli näyttäytyy ulospäin erittäin sydämellisenä ihmisenä, ja toki tämmöiset ihmiset sitten syyllistyy monenlaisiin muihinkin asioihin kuin näihin rikoksiin, mutta ja mikä minusta on ihan järkyttävä ajatus, että joillakin voi olla useita eri hyväksikäyttäjiä, esimerkiksi molemmat vanhemmat ja sukulaisia. Ja siitä haluaisinkin ehkä muutaman pätkän lukea henkilöltä, joka on joutunut tällaisen uhriksi myöskin. Eli kouluikään kotona hoidettavien lasten kohdalla neuvolassa olisi syytä olla tarkkaavainen. Eli vaikka siellä koulusta niin on puhuttu just sitä, että kuinka jo neuvolaikäisissä pitäisi siellä henkilökunnan seurata lasta tarkasti. Ja täällä sanotaan, että kokemukseni mukaan kouluaikoina oli vähemmän väkivaltaa. Oletan sen johtuneen kiinni jäämisen pelosta. Itseäni tutkittiin 5-vuotiaana neuvolassa, kun olin alkanut pissaamaan housuun päivisin kuivaksu opitton ja paljon aiemmin. Tutkittiin vain infektiot, ei muuta. Sitä ennen oli ensimmäinen raiskaus tapahtunut. Tämän tilanteen olen muistanut aina, en vain ymmärtänyt tapahtunutta, ja isäni on tunnustanut minulle tämän tekonsa. Täällä jatketaan myös, että vahvan vakaumuksen perheiden lasten tilanteessa olisi syytä olla hereillä. On hyvä, jos ammattilaisilla on avoin mieli. Koen leimaamisen ja ennakkoluulojen olevan yksi vaaratekijä. Lapsi havaitsee sellaisen helposti vetäytyen kuoreensa, eikä siis sitten kerro siitä. Lapset kertovat avoimesti elämästään, jos kuulijakin on avoin. Omalla kohdallani ajattelen osan oireilustani menneen koulussa siihen piikkiin, että uskovaiset on kaikki niin outoja, mutta uskonnonvapaus on kuitenkin tärkeää. Sitten täällä jatketaan vielä, että väkivaltaa kokeneiden lasten lähellä on muita lapsia, ja nämä lapset sitten myöskin näkee tietysti asioita, ja he kärsii myös. Suomessa julkista keskustelua sävyttää usein valemuistoteoria, siitä voidaan kohta muutama sana puhua. Olisi aika käydä muunkinlaista. Teoria tuli vastaani, kun mieleeni nousi kokemuksia seksuaaliväkivallasta isäni sairastuttua vakavasti ja käytyäni häntä katsomassa sairaalassa. Hän oli niin heikkona, että uskalsin kohdata kokemani. Äidiltäni sain valemuistoteorioita sähköpostiini kyseltyäni kokemastani hyväksikäytöstä. Hän kertoi lähipiirilleni minun olevan psykoottinen ja harhainen. Myöhemmin on selvinnyt vanhempieni käyttäneen hyväksi useita lapsia. Suuri osa on käynyt terapiassa. Puhuttuamme ensin muille, olemme puhuneet myös toisillemme kokemuksistamme, ja ne ovat hyvin samankaltaisia. Ikätoverini, ystäväni ovat kertoneet aikuisena minun puhuneen lapsena kaverini kauheista kokemuksista. Kerroin oraalisista, vaginaalisista ja anaalisista raiskauksista. Olin kieltänyt kertomasta kenellekään. Niitä tapahtui niin kauan kuin asuin kotona. Lapsille täytyy opettaa turvataitoja päiväkodeissa ja kouluissa. On opetettava, että on olemassa erilaisia salaisuuksia. Niitä, jotka pelottavat ja tuntuvat pahalta, ei tarvitse säilyttää. Mikä on valemuisto? No, tästä on niin kuin monta teoriaa, ja on totta, että lapselle voidaan luoda valemuistoja. Et se on ihan niin kuin faktinen ja tieteellisesti todistettu myös asia, että manipuloimalla voidaan saada aikaan valemuistoja, mutta sitten taas se on ehkä sellainen teoria, minkä taakse sitten on osa ihmisistä mennyt, että väittää sitten, että aikuisena, että kysymys on valemuistoista. Tämä on hirveän haastava aihe, ja tähän varmaan täytyisi käydä aika paljon tieteellistä debattia, että tietäisi mikä on oikein. Mutta sen mä sanon, että se on hyvin loukkaavaa henkilöille, jotka ovat kokeneet seksuaaliväkivaltaa, ja väitetään, että se on valemuisto.
ja näissä keskusteluissa pitää olla niin kuin kunnioittava. Ja toki tiedän, että se yhdistys, joka tämän valemuistoteorian lähti Amerikassa luomaan ja siitä lähti aikamoinen liike käyntiin, niin kyllä siellä on satutettu satoja tuhansia seksuaaliväkivallan uhreja, koska myös se on aika inhimillistä, että ihmistä on helpompi ajatella, että se on jonkinnäköinen valemuisto kuin se, että seksuaaliväkivalta on tapahtunut lapsille omassa perheessä. Eli toisin sanoen, kun lapselle tehdään pahaa, niin selitellään se myöhemmin, että sä muistat sen asian väärin, että tällaista ei oikeasti ole. Kyllä, joo. Ja sitten toisaalta taas meidän tulee, tämä on hankala aihe, meidän tulee myös ymmärtää se, että jos joku haluaa manipuloida lapsen uskomaan jotain, niin toki sekin on mahdollista. Ehkä itse kuitenkin toki 30 vuotta olen työskennellyt seksuaaliväkivaltaa kokeneiden aikuisten ja lasten ja nuorten parissa, niin jotenkin ajattelen kyllä, että suurin osa niistä selviytyistä ja uhreista, kenen kanssa itse on työskennellyt, niin kyllä he muistaa. Ja sillä lailla, että ne on ollut aika sellaisia muistoja, joita on pitänyt pyrkiä välttämään ja poistamaan mielestä. Mutta toki meidän mieli on hyvin kummallinen myös, että meidän mieli suojaa meitä. Että joskus ihmiset ei myöskään muistaa vasta paljon myöhemmin silloin, kun pystyy, kuten mun mielestä hienosti tuossa lausunnossa tuli esiin, että kun itselleni tulee aika usein potilas hakeutuu vastaanotolle sen jälkeen, kun tekijä on kuollut, joten se on niin kuin turvallista tulla silloin käymään asiaa läpi. Tämä kertoo myös ehkä siitä, että miten paljon aina pitäisi suojella tässä kohtaa niitä ympärillä olevia ihmisiä, eli ei uskalleta puhua siitä vielä silloin, kun toinen on elossa, mutta täällä tuli vielä tällainen, että mielestäni tarvitsemme lisää koulutusta ammattilaisille ja julkista keskustelua lasten kokemasta seksuaaliväkivallasta ja sen ennaltaehkäisystä. Lapseen kohdistuvan seksuaalirikoksen tunnistamisen koulutuksen tulee olla niin vahvaa, että se tukee ja ohjaa ilmoituksen tekijää silloinkin, kun lapsen kokemus ahdistaa aikuista kuulijaa ja asian selittäisi mieluummin pienemmäksi tai pois. Mietintöjen ja muistioiden maailmasta olisi syytä ryhtyä käytännön toimiin. Suomessa on paljon laadukasta tutkimusta aiheesta. Nyt on löydyttävä rohkeutta katsoa tätä asiaa uudella tavalla. Lapset ovat Suomen tulevaisuuden rakentajia. Meillä ei ole varaa menettää yhtään varhaiselle kuolemalle, syrjäytymiselle ja eläkkeelle. Nämä rikokset aiheuttavat suurta kärsimystä. Tuntuu pahalta kuulla poliitikkojen puhuvan, miten tällaista kokeneiden elämä on pilalla. Olisi rakentavampaa miettiä yhdessä, mikä auttaisi korjaamaan ja ennaltaehkäisisi uusia rikoksia. Äärimmäisen loistavasti avattu ja jotenkin haluan sanoa, että korostetaan me Suojellaan lapsia ry:ssä, niin kuin korostetaan tätä datan keräämistä ja mehän nyt tällä hetkellä kerätään dataa lapsuudessaan seksuaaliväkivaltaa kokeneilta ja kerätään se tällaisen kyselypatteriston kautta, joka ollaan kehitetty tutkijoiden kanssa ja siinä se tavoite on myös löytää sitä, osoittaa sitten sen datan kautta sitä niin kuin hyvin pitkää haitallista kielteisiä niin kuin ja haasteita, mitä uhrit kokee, koska tällä hetkellä jotenkin ajattelen, että se korvaukset ja muut, mitä he saa, niin se ei millään lailla vastaa sitä kärsimystä, sitä inhimillistä kärsimystä, mutta myös fyysistä, psyykkistä ja sosiaalisia haasteita ja ongelmia. Sitten mä haluaisin vielä muutaman lauseen lukea täältä toisen henkilön kertomana, että kauhu pitää otteessaan, kun ei ole ketään, jolle uskoutua. Torjuin kaiken päivätajunnasta ja pelkäsin iltaisin nukkumaan menoa. Niin mitä tähän sanoo Heli ja Marlene? Kuulitteko? Voisitko toistaa kysymyksen uudelleen? Eli kauhu pitää otteessaan, kun ei ole ketään, jolle uskoutua. Torjuin kaiken päivätajunnasta ja pelkäsin iltaisin nukkumaan menoa. Miltä ne illat tuntui siellä omassa kotona? No, ne tuntui tosi pelottavalta, tosi ahdistavalta.
tosi kammottavalta, tosi ällöttävältä. Se, että kun piti miettiä, että kello on kohta 9, mun pitää mennä nukkuun ja sitten mietin, että tuleeko hän tänä yönä viereeni, kuulenko hänen hengityksensä, tunnenko hänen painonsa päälläni tai tunnenko hänen käteensä jossakin. Niin kyllä mä niin kuin mielellään hereillä olin joitakin öitä, että koska en osannut millään muulla tavalla niin kuin sitä saada poissa, kun se oli kumminkin oma isä, jonka kanssa asut saman katon alla, niin ei oikein niin kuin tiennyt yölläkään, että mitä tehdä. Huudanko? No jos mä huudan, mulla on pieniä sisaruksia, tuleeko ne sinne huoneeseen ja löytää tämmöisen asian. Joten enemmän se oli se, että pois paikalta mieleltään, pois paikalta ja antoi sen tehdä mitä teki, kunhan vaan pääsi rauhaan. Kuinka paljon te olette miettinyt sitä, että ympärillä olevat aikuiset ei ole puuttunut tähän? Siis mä oon miettinyt tosi useasti tavallaan oman äitiä tavallaan sitä, että miksei se niinku puuttunut. Ja sit mä oon toki kysynytkin häneltä, että miksi hän ei ole puuttunut. Hän ei niinku nähnyt, mutta sitten tavallaan vuosien saatossa sit hän on myöntänyt, että hän on niinku nähnyt jotakin asioita, mutta ei ole puuttunut. Niin tavallaan en anna koskaan anteeksi. Tai en koskaan pysty antamaan ihmiselle anteeksi, joka ei ole suojellut omaa lastansa. Millaiset välit sulla on sun vanhempiin? Tietenkään sen yhden ihmisen kanssa en ole missään tekemisissä ja toisen kanssa tosi huonot välit. Hän ei. Mulla on täällä myös tämmöisiä tekstejä. Mulla on täällä linjoilla äiti ja toisaalla tytär. He eivät ole olleet tai tavanneet useampaan vuoteen ja mä oon esittänyt heille tahoillaan omat kysymykset ja nyt kerron, mitä olen kysynyt ja mitä he ovat vastanneet. Aloitetaan tyttärestä. Uskotko äitisi tieneen, mitä kotona tapahtui? En usko, että äitini tiesi varmaksi, mitä kotonamme tapahtui. Merkkejä oli kuitenkin olemassa, joista olisi jotain pystynyt päättelemään, kuten miksi lapsi tukkisi yöksi pääsyn omaan huoneeseensa. Miltä sinusta tuntui, kun äitisi jatkoi yhteiseloa sinua hyväksikäyttäneen miehen kanssa? Päällimmäisenä tuli viha kaikkea ja kaikkia kohtaan. En osannut luottaa keneenkään, koska olihan ihminen, johon lapsen pitäisi pystyä luottamaan läpi elämänsä, pettänyt luottamuksen, kääntänyt selkänsä. Myöhemmin tuli suru, masennus ja ahdistus. Miten äitisi suhtautui asiaan sen tullessa ilmi? Hän ei aluksi uskonut. Painosti toistuvasti, että kerron totuuden, ja niinhän minä kerroin. Se ei vain ollut se totuus, mitä hän halusi kuulla. Miten asia tuli ilmi? Muutin kotoa pois, jonka jälkeen kerroin, kun olin turvassa siltä mieheltä. Oletteko selvittäneet asiaa äitisi kanssa? Pystyykö tällaista asiaa selvittämään? Tapahtumista on yli 20 vuotta aikaa. Yhtä kauan olen kantanut mukana taakkaa. Taakkaa, joka painoi joskus enemmän, mitä omat lapsen voimat olisi jaksaneet vetää mukana. Olin vain pieni lapsi, joka olisi tarvinnut omaa äitiä. Äitiä, joka olisi ollut läsnä ja tukenut. Äitiä, joka olisi halannut ja sanonut, että olen tässä, me selviämme yhdessä. Olisin tarvinnut kotia, jossa olisin saanut kasvaa täysi-ikäiseksi, kokea olevani turvassa ja rakastettu. Näin ei kuitenkaan ollut. Muutin vieraaseen kaupunkiin ollessani alaikäinen. Opiskelin ja yritin selvitä. Ulospäin olen varmasti näyttänyt vahvalta. Sisälläni oli kuitenkin pimeys ja tyhjyys. Mikään ei tuntunut miltään. Jossain vaiheessa epäilin, olenko edes olemassa. Kävin terapiassa ja yritin rakentaa elämääni uudelleen. Matka tähän hetkeen, kun voin sanoa olevani onnellinen, on ollut pitkä ja vaikea, mutta selvisin. Oletko miettinyt, onko samaa tapahtunut muille sisaruksillesi? Totta kai olen miettinyt. Yhden siskoni kanssa olen myös asiasta puhunut.
En kuitenkaan usko, että sisarukseni olisivat joutuneet kokemaan samaa mitä minä. He ovat miehelle biologisia lapsia, minä en ole. Eikä ole noussut esille asioita, jotka siihen viittaisi. Sitten viimeisenä, mitä haluaisit sanoa äidillesi? Olen toipunut hyvin asioista, jotka olen joutunut kokemaan. En kuitenkaan toivu ikinä siitä, että käänsit minulle selkäsi ja jatkat elämää ihmisen kanssa, joka teki niin väärin minua kohtaan, joka riisti ja rikkoi lapsuuteni. Ne arvet tulevat olemaan minussa koko elämäni. Olet pyytänyt anteeksi monesti, mutta heti sen jälkeen palaat kotiin, missä kyseinen mies elää kanssasi. Jatkat elämää hänen kanssaan edelleen. Käytökselläsi annat hyväksynnän hänen teoilleen. Se satuttaa minua enemmän kuin se, mitä se mies minulle teki. Kyllä, se satuttaa enemmän. Ja nyt kun siellä linjoilla on sitten molemmat osapuolet, niin haluan lukea myös sitten äidille esitetyt kysymykset ja vastaukset. Epäilitkö koskaan, mitä selkäsi takana tapahtui? En koskaan. Miten käsittelit asian miehesi kanssa asian tultua ilmi? Yritin puhua, hän manipuloi, että tyttö vaan vihaa häntä ja valehtelee asiasta. Oletko kertonut lähipiirillesi, ystävillesi ja lapsillesi, miten he ovat suhtautuneet? Perheelle kerroin, osa perheestä ei usko asiaa. Kerroin myös hyvälle ystävälle. Miten olet selvittänyt asiaa tyttäresi kanssa? Aika rikkinäisesti on käsitelty asiaa. Miksi valitsit jäädä suhteeseen? Tunsin olevani uhattu. Mies on väkivaltainen. Pienemmät lapset silloin oli isänsä niin kiintyneitä. Eikö sinusta tuntunut väärältä valita lapsen sijaan mies? Joka ikinen päivä olen asiaa itkenyt, eli todellakin tuntui väärältä. Oletko miettinyt, tapahtuuko sitä muille lapsillesi? Olen jatkuvasti seissyt varpaillani, pelännyt ja jännittänyt. Mitä tekisit, jos saisit muuttaa menneen? Ai mitä tekisin? Niin paljon eri tavalla. Oletko miettinyt, että lähtisit tuosta suhteessa? Ei tässä ole mitään suhdetta ollut moneen vuoteen. Kämppiksenä oltu. Mitä haluaisit sanoa hyväksikäytetylle tyttärellesi? Anteeksi, että olen ollut paska-äiti, enkä pystynyt vaistoamaan tällaista. Ja kyllä, olen itselleni vihainen. Antaisin mitä vain, että voisimme lähentyä uudelleen. Mitä ajatuksia tämä teissä herättää? Haluuko Heli ja Marlene sanoa jotakin? Mulla niin kuin aukaisee haavoja, aukaisee niin kuin mun sisimpää, mitä mä oon niin kuin käynyt läpi. Ja se ajatus siitä, että kumminkin kun pitäisi olla yksi vanhempi, joka pystyisi niin kuin antamaan sitä tukea ja turvaa. Ja sitä ei ole. Omassa kohdalla ei ollut. Niin tuntuu niin vaikealta ymmärtää, että ei heti uskota. Eikä heti oteta niin kuin se lapsen puolta, vaan ajatellaan, että lapsi on joko patologinen valehtelija tai haluaa ongelmia perheeseen tai ei just tykkää tästä tietystä ihmisestä. Niin sen takia hän niin kuin keksii tämmöisiä asioita. Anteeksi. Mitä sä Heli ajattelet? No, mä kuuntelin noita niin kuin, tavallaan, siis voin asettua samaan asemaan tämän tytön kanssa, joka on kirjoittanut tai vastannut näihin kysymyksiin. Että hyvin samanlaisia ajatuksia. Mutta saanko sanoa, että kun mä laitan omalle äidille muutaman kysymyksen. Saanko? Totta kai. Joo. Mä kysyn samaa asiaa, että mitä tekisit, jos saisit muuttaa menneen? Niin vastaus on, vaikea vastata, mennyttä ei vain voi muuttaa. Kysyn, että mutta jos voisit, täytyy harkita. Eikö se kerro aika paljon ihmisestä, että täytyy harkita, että ei halua tavalla? No joo. Sitten mä kysyn, että eikö sinusta tuntunut väärältä valita mies oman lapsen sijaan? On sulla kysymyksiä? Se siitä sitten. Sellaista
äidin rakkautta ollut sitten tarjolla. Niina, mikä sai sut kiinnostumaan tästä aiheesta, että on sitten perustettu tämä Suojellaan lapsia ry? Mikä on saanut lähtemään liikkeelle? Varmaan se on niin kuin moni muukin asia, että siihen on syitä niin kuin monia. Toki itse nuorena sairaanhoitajana työskentelin Sri Lankassa, jossa oli niin kuin sisällissota ja siellä sitten työskentelin pakolaisleirissä, missä toinen ikään kuin maan sisällä asuva kansa oli sitten tuhonnut toista täysin silmittömästi, että jotenkin pysähdyin siihen silmittömään väkivaltaan ja sieltä varmaan niin kuin kiinnostus siihen ihmisyyteen ja sitten ehkä tietyllä tavalla pahuusasia niin kuin jäi sillä lailla mieleen niistä vuosista sieltä. Ja sitten vahingossa oikeastaan ajauduin rikosuhripäivystyksen kautta sitten, kun opiskelin lisää, niin ohjauduin tutustumaan tähän aiheeseen ja toisaalta niin kuin näen myös sen, että voi toipua. Et jotenkin sen haluan niin kuin korostaa, että raskaistakin asioista, mitä tapahtuu lapsena, niin toivutaan eriasteisesti. Että toki jää joillekin ihmisille jää raskaita asioita kannettavaksi ja jää erilaisia oireita, mutta toipuminen on aina mahdollista. Ja sitä kautta sitten opiskelin psykoterapeutiksi ja olen työskennellyt pitkään aivan valtavan ihanien ihmisten kanssa, jotka on kokenut lapsuudessaan seksuaaliväkivaltaa ja nähnyt sen toipumisen mahdollisuuden tietylle tasolle ja sitten välillä niin kuin nähnyt sen, kuinka raskasta ja haastavaa se arki on ja niitä pitkäaikaisia ongelmia, mitä tulee. Mutta juuri se, että on niin kuin jotenkin haluaa sitä toivoa ja toipumista tuoda esiin, eikä niin, että jos sellaista tapahtuu lapsena, niin siitä ei niin kuin voi toipua, niin se ei pidä paikkaansa. Et meillä on hyviä tieteelliseen tutkimukseen pohjautuvia niin kuin tutkittuja menetelmiä ja keinoja ja käypähoitosuosituksia, että millä niitä pitää hoitaa, mutta välillä tuntuu, että joskus jää lukematta niitä käypähoitoja. Että meillä on erinomainen malli ja sitä kehitetään kyllä, että meillä on vanhuustyö ja sielläkin kehitetään ja koulutetaan ja ehkä haluaisin niin kuin itse korostaa myös sitä, että otetaan se, niin kuin se turvallinen aikuinen, jos sellainen on perheessä, niin siihen hoitoon mukaan. Et valitettavasti aika moni seksuaaliväkivaltaa kokenut on jollain lailla yhteydessä myös tekijään, jos se tekijä on omasta perheestä. Että se on kuitenkin se perhe, mikä sillä henkilöllä on ja sitä kautta se on kompleksista, vaikeaa, haastavaa ja usein sen takia se käsittely tapahtuu vasta sen jälkeen, kun tekijä on kuollut. Eli tästäkin kävi hyvin selväksi se, että kun lapset on lojaaleja vanhemmilleen, niin tästä kun äsken luettiin näitä tyttären vastauksia, niin siellä olisi toivottu, että äiti olisi ollut edes se, joka olisi sanonut, että halannut ja sanonut, että me selvitään tästä yhdessä. Ja sitten kun se äitikään ei ole sellainen, niin kuin Heli kertoi äsken omastaan. Niin Saisinko niin sanoa tähän, Kati, vielä yhden totta asian? kai, joo. Mä kirjoitin vielä, että hän ei jaksa nyt näihin vastata, niin mä sitten kirjoitin näin, että kertoo sen, että et ole koskaan päässyt käsittelemään kunnolla asioita, helpommin haluat kieltää ja tyrmätä. Surullista se toki on, ettet saanut koskaan apua tilanteeseen. Olet joutunut kantamaan tätä taakkaa pitkään, ei se ole sinullekaan ollut helppoa. Se, että kysyn, miksi, jos uskaltaisit avautua, niin tie olisi kevyempi. Näen, että helpommin kieltäydyt, ettei tarvitse palata menneeseen, vaikka se on läsnä meidän välissä aina. Niin, se oli hyvin sanottu ja mä itse kanssa mietin sitä, että tässä äskeisessä äidin vastauksissa niin kuitenkin ainakin äiti sanoi, että hänellä olisi toive lähentyä tyttärensä kanssa, niin millaista apua olisi tarjolla sitten myös niin kuin tähän perheen tai missä se piirissä ikinä tapahtuukin, niin siihen lähipiirille, koska kyllähän tästä kärsii monesti se muu perhe ja lähisuku ja sisarukset ja muuta, niin onko tarjolla jotain apua erityisesti tämmöisille?
No, sehän on vähän surullista, että sitä apua nyt ei niin hirveästi, että Suojella lapsia ry:ssä me aina sanotaan, että seksuaaliväkivaltaa, jos lapsi kokee seksuaaliväkivaltaa, niin väkivaltaa kokee koko perhe. Ja sitten vaikka lapsen hoito menisi niin kuin protokollan mukaan ja hyvinkin, niin hirvittävän yksin on vanhemmat. Me ollaan kehitetty tällainen Sinä riität vertaistukimalli vanhemmille, joiden lapsi on kokenut seksuaaliväkivaltaa, ja sinne on tullut eri vaiheessa sitten vanhempia, ja toki aina haastatellaan, ja se on ammattilaisten ohjaamaa vahvassa ammatillisessa ohjauksessa, mutta se on ollut valtavan tärkeää. Toki sinne on tullut vanhempia tosiaan ihan kaikenlaisten seksuaalirikosten kohteeksi, kun heidän lapsensa on joutunut, niin on ollut myös valtavan tärkeää vanhemmille huomata ja saada sitä jotenkin asiaa käsitellä sellaisten kanssa, jotka on samassa tilanteessa, ja nähdä, että siellä on ihan tavallisia vanhempia, jotka on oikeasti hoitanut myös lapsiaan aivan kunnolla ja hyvin, koska usein sitten me ajatellaan, että jos lapsi joutuu seksuaalirikoksen kohteeksi, niin hyvin usein tulee sitä, että onko vanhemmuudessa jotain ongelmaa, ja joissain tilanteissa onkin, mutta on myös paljon rikoksia, missä juuri meiltä jää unohtumaan, että tekijät on valtavan taitavia, äärimmäisen taitavia ja usein äärimmäisen mukavia, ja se stereotypia, mikä meillä tekijöistä on, niin se ei pidä paikkaansa. Et meillä on kauhean miellyttävän näköisiä, miellyttävän oloisia henkilöitä, jotka sitten on luottoystäviä, on enoja, on isäpuolia, on ihan mistä tahansa, kaikista ammattikunnista, kaikenlaisia ihmisiä, niin heillä on luottamussuhde koko perheeseen, vähän niin kuin näissä perheen sisäisissäkin, tai sitten jos on joku uskonnollinen yhteisö, että he voi olla hyvin arvostettuja uskonnollisen yhteisön jäseniä, että ulospäin ei koskaan voi nähdä kuka on niin kuin seksuaalirikoksen tekijä. Ja täytyy muistaa, että vaikka lapsille opetettaisiin mitä kehonrajoja tai vaikka kuinka me yritettäisiin sitä ennaltaehkäisyä sitä kautta, niin kyllä mä näen, että myös tekijöihin tulee kohdentaa, koska se ensimmäinen ajatus, seksuaalinen ajatus lapsesta ja sitten se konkreettinen teko, niin siinä välissä on valtavan pitkä aika ja aika monta vuotta, että meidän täytyy myös panostaa siihen tekijöihin kohdistuvaan ennaltaehkäiseviin toimiin ja tukeen. Ja sitten tulee muistaa niin kuin lasten osalta, että vanhemmathan usein suojelee lapsiaan, turvalliset vanhemmat suojelee lapsiaan, mutta meidän täytyy muistaa, että lapset suojelevat vanhempiaan ihan yhtä samalla tavalla. Ja heille on hyvin vaikeaa kertoa itsensä kohdistuneesta seksuaaliväkivallasta silloin, kun tekijä on joku läheinen, koska he tietää, että se rikkoo paljon siitä perhettä ja sen takia he suojelee läheisiä. Ja tämä liittyy varmasti moneen muuhunkin asiaan kuin siihen seksuaaliväkivaltaan, että siellä kotona voi olla muunkinlaisia ongelmia. Mutta miten sä näkisit nyt, että miten me saataisiin, ja varsinkin lapset ja nuoret, niin, jolla ei ole semmoista elämänkokemustakaan, niin esimerkiksi tänään juttelin erään kanssa, joka sanoi, että ei hän edes tiennyt, että se ei ole normaalia, että kun lapsesta asti joutunut semmoisen kohteeksi, niin on jotenkin ajatellut, että se on ihan tavallista, että joka perheessä tapahtuu näin. Mutta miten me voitaisiin saada ne pienet lapset ja nuoret puhumaan, ja mikä voisi olla ehkä se väylä? Me Suojellaan lapsia ry:ssä ollaan tuotettu paljon lastenkirjamateriaalia, joka on niin kuin lastenkirjoja, joissa ei puhuta seksuaaliväkivallasta, mutta erityisesti tämä salaisuus. Että salaisuuksista, että ei ole salaisuuksia, vaan aina kaikki salaisuudet tulee ilmi. Meillä on myös kirjoja lapsille, psykoedukaatiokirjoja, miten aivot toimii ja pelottavissa tilanteissa, ja sitä kautta sitä tietoa lapsi tarvii. Toki sitten meillä on jo valmis, mutta ei ole vielä julkaistu, niin meillä on tulossa myös kehonrajoista tällainen hyvin pienille lapsille. Et usein ajatellaan, että seksuaaliväkivalta lasta kohtaan, että jotenkin se mieli hakeutuu sinne niin kuin teini-ikäisyyteen tai sellaiseen vähän jo vanhempaan. Mutta kaikissa suurimmassa riskissä on tietenkin pienimmät lapset, jotka eivät ymmärrä. Ja olen kyllä kuullut 30 vuoden aikana valitettavan paljon tapahtumia, että vasta aikuisena ymmärtää, että kyseessä
oli henkilö, jolla oli esimerkiksi seksuaalinen kiinnostus lapsiin tai muuten vaan. Eihän aina tarvitse olla sitä preferenssiä. Voi olla pitkä matka, voi olla, että lapsi on helpompi uhri. Tässä on myös, niin kuin tulee muistaa, että on hyvin paljon eri variaatioita. No mitäs nyt sitten, kun tänään puhuttiin siitä määrästä, oliko se 12% ainoastaan näistä tulee ilmi, oliko se näin tämä luku? Näin se oli mun mielestä Hanna Lahtisen väitöskirjatutkimuksessa, niin kuin, että kenelle lapset kertoo, niin sielläkin on aika karuja tuloksia siitä, että eihän lapset kerro aikuisille. Et jos lapsi kertoo, niin lapsi kertoo sitten toiselle lapselle, ja sitä varten ollaan tuotettu tämä myfriend2.fi-sivusto, missä ne ystävät, niin kuin tässäkin Heli ja Marleena sanoi, että kertoivat kyllä ystäville. Ja itse, jos reflektoin omia potilastapauksia, niin kyllä usein on joku sanonut jollekin ystävälle. Ja toki ei haluta vastuuttaa ystäviä, mutta on se ystävälläkin valtavan raskas taakka kantaa. Eli meillä on sivusto, missä on tarkat ohjeistukset ystävälle, että miten voisi tukea ystävää kertomaan turvalliselle aikuiselle ja sitä kautta saada apua ja tukea. Se on tosi tärkeää, että mitä aikaisemmin nämä asiat tulee ilmi, niin ei ehdi kertyä sitä valtavaa niin kuin raskasta kuormaa ja sitä tuskaa, mitä usein voidaan hoitaa esimerkiksi päihteillä. Päihteitä käyttäviltäkin tulee aina kysyä, että mitä sulle on tapahtunut, eikä sitä, että miksi sä juot. Niin, eli tämä on iso salaisuus kannettavaksi kaikille, ketkä siitä tietää. Tosiaan, niin sitten oli tästä tänään puhetta myöskin, että tehtäisiin kyselyitä niin monissa paikoissa, että mahdollisuus, että jossain kohtaa lapsi tai nuori kertoisi siitä jollekin. Ja taidettiin Helin kanssa tänään puhua siitä, eikö ollut niin, että, tai kumman kanssa, eikö me puhuttu teidän kanssa siitä, että kun se lapsi tai nuori sen yhden kerran siitä jollekin kertoo ja sieltä tulee se täystyrmäys, niin sen jälkeen sitä toista kertaa ei välttämättä tule. Eli sitten ei enää haluatteko te puhua siitä jotain? Joo, kyllä. Kun sä sen sanot ja sä näet aikuisilta semmoisen katseen, se on se katse, ei ehkä se, että ne ei puhu, vaan se katse kertoo sen heti, että uskovatko vai ei. Ja se katse on yleensä semmoinen, että mitä ihmettä sä höpiset. Niin, et sä enää sen jälkeen siitä asiasta puhu, koska ensinnäkin nousee pelko, että miten ne menee puhua sille mun vanhemmalle siitä asiasta. Heittääkö ne sen vaan sille, että joo, muuten sun tyttö puhuu tämmöistä, että pitääkö paikkaansa. Ja kun mun kohdalla mä näin itsellä sen, että kun mä pääsin semmoiseen niin kuin aikuisikään, niin tosi pahalta kuulostaa, mutta tosi moni aikuinen, joka oli esimerkiksi mun isän lähettyvillä, niin saattoi heittää vitsejä esimerkiksi, että musta tuntuu, että tuo on korkannut omaa tyttöä ja se on niin kiinni sen tytössä, että se on varmastikin sen vaimo. Eli heille tuli semmoisia ajatuksia, mutta kukaan niistä ei reagoinut asiaan millään lailla. Joten se häpiä tuli semmoiseksi, että Herra Jumala, että ne on miehiä, ne heittää läppää tämmöisellä asialla, mitä mä oikeasti käyn läpi. Että ne on huomannut sen, mutta miksi ne ei auta mua? Ja se, että Miten sä olisit toivonut, että he olisivat lähestynyt tätä asiaa? Tosi paljon mä olisin niin kuin toivonut sen, että ne olisi oikeasti niin kuin tullut ja keskustellut mun kanssa esimerkiksi silloin, kun meidän isä ei ole paikalla. Ja yrittänyt niin kuin multa niin kuin saada tietää, että onko kaikki hyvin, koska osa niistä tiesi, että mä oon ollut raskaana. Niin se, että jos ne tiesi, että mä oon ollut raskaana, niin miksi ne niin kuin usko mun isän selityksiä ilman, että ne ei niin kuin multa varmistanut sitä, että pitääkö tämä paikkaansa. Että mä sain niin kuin myöhemmin kuulla, että niitä oli niin monta, joko että mulla oli nigerialaisen kanssa lapsi tai mulla oli kongolaisen kanssa lapsi ja se ihminen on potkittu pois Suomesta. Ja mä olin itse niin kuin silleen, että no mitä mä nyt sanon tässä. Eli mieluummin mä niin kuin, että ok, joo, no se on näin, mitä isä sanoo.
Ja siinä oli just se, että se manipulointi on niin suurta. Esimerkiksi kun hän minulta neitsyyteni väkisin vei, niin oli se, että sä voit kertoa sun kavereille tämmöisestä asiasta. Eli nyt mä ymmärrän aikuisena, että hän käänti semmoista käänteistä psykologiaa. Antoi mulle luvan kertoa asiasta, minkä mulle tuli sit itselle semmoinen disgusting, eli semmoinen ällötys, että en helvetissä voi kertoa mun kavereille tämmöistä, että miten ne katsoo mua sitten. Joo, tänään oli puhetta myös siitä, että terapiasta niin tuli semmoinen ehdotus, että silloin kun tuomitaan siitä aikuinen, niin sen vastuulle pitäisi jäädä nämä terapiakustannukset. Mitä mieltä te olette? Olen ihan samaa mieltä. Mä oon ihan samaa mieltä kanssa. Oletteko te saanut terapiaa? Viime ja vihdoin mulla alkaa terapia, mutta ei ole vielä päätöksiä tullut. Et suositellaan psykoterapiaa, että mä pääsisin niin kuin aukaiseen asiaa. Et mä en ole käynyt missään terapiassa enemmän. Se on ollut semmoista soittoa, että miten voit, onko kaikki hyvin, onko hyvä päivää, minkälainen vointi. Alussa se oli joka viikko, 2 kertaa. Mutta sitten niin kuin pikkuhiljaa se rupesi niin kuin olemaan silleen, että sitä ei paljon ollut. Ja sen jälkeen, kun mun omat terapeutit niin kuin vaihtoi paikkaan, niin suoraan sanottuna mä jäin yksin. Eli mulla oli 10 vuotta samat työntekijät, jotka meni mun kanssa niin kuin oikeudenkäynnin läpi. Ja mä oon tosi kiitollinen heille, että he eivät niin kuin jättänyt mua silloin yksin, vaan he antoivat myös mulle sitä, että hei, kyllä me pärjätään, kyllä me pystytään tekemään tämä, että me ollaan sun tukena ja me tiedetään, että sä oot käynyt tämmöistä läpi ja me tullaan niin kuin auttaa sua. Mutta sitten tietenkin oma voimavara, kun on 4-5 lapsen äiti, niin se, että missä välissä olisi sitten ehtinyt. Ja onneksi nyt tässä välissä ruvetaan sitä asiaa käsittelemään. Miten sä koet, että sä oot selvinnyt? Tästä on kuitenkin, eikö tästä ole toistakymmentä vuotta aikaa, kun tämä on loppunut? Onko niin kauan? Joo, on 20 vuotta. Miten sä koet, että sä oot selvinnyt tähän hetkeen? Miltä sun elämä tuntuu? Mä uskon, että mun omalla positiivisella tavalla. Että mä oon aika lailla, vaikka mä oon käynyt helvettiä läpi. Se on mulle helvetti, vaikka en ole koskaan siellä vielä ollut, mutta silleen niin kyllä mä oon hyväksynyt sen asian, sanotaisiko näin. Että mä oon hyväksynyt sen, että se kuuluu siihen mun menneisyyteen ja se on asia, jonka kanssa mä kulen läpi elämäni. Oli se sitten terapia tai ei, niin se kumminkin kulkee minun kanssa käsi käsikkäin. No nyt kun sä tulit julki tämän asian kanssa silloin, kun oli se avoin oikeudenkäynti, niin tuliko sitten sun vanhat ystävät tai ehkä vanhempien ystävät tai naapurit, nämä, joista aiemmin tuossa kerroit, niin tuliko ne sitten kyselemään tai pahoittelemaan tai kauhistelemaan tai tuliko minkäänlaisia reaktioita? Tuli. Sähköposti rupesi jo heti ensimmäisenä, kun Kalevasta tunnistettiin, vaikka mulla oli selkäkuva, niin tosi moni tunnisti sen, että se on minä. Ja sitten tuli viestettä apua, että miksi et ole pystynyt puhumaan ja onko oikeasti tämmöistä tapahtunut. Ja mulla oli mun lapsuuden ystävä paras kaveri, joiden kanssa mä oon niin kiitollinen, että vaikka mä en heille uskaltanut puhua, niin mulla oli semmoisia normaaleita perhehetkiä heidän kanssa. Mä pääsin mökeille ja päästiin tekemään kaikkea mukavaa. Mut otettiin osaa perheenjäseneksi. Ja mä uskon, että se on kantanut mua tosi pitkälle tässä elämässä. Että vaikka en heille pystynyt asiaa sanottaa ja kertoa, niin kyllä mä heistä näin, että heidän äiti oli kumminkin, että mä oon yksi hänen tyttäristä ja aina mukana.
Tuntuiko susta koskaan katkeralta, tuliko koskaan semmoisia fiiliksiä, että miksi sun elämä ei voisi olla semmoista niin sanottua tavallista? Siis se oli koko ajan, joka hetki hän se tuntuu siltä, että miksi just minä, tai miksi mun piti käydä tämmöistä läpi, mitä tämä niinku pitäisi mulle niinku tuoda tulevaisuudessa, tai se, että miksi mä en voinut saada niinku sitä unelmaperhettä, näin sanottuna, missä niinku monella on rakastava isä, rakastava äiti, joka niinku kannustaa tulevaisuuteen ja kannustaa niinku siihen, että on hyvä ihminen. Onko sun lähellä nyt semmoisia ihmisiä, jotain muuta sukua tai ystäviä, jotka vois olla sun semmoista perhettä, jota sulla ei ole muuten? Mulla on mun läheiset ystävät, on mun perhe. Mullahan ei ole sukua täällä ollenkaan. Mun suku, joka asuu sit toisella puolella, niin niillä on oma käsitys tästä asiasta. Mulla on niinku äiti, mun on biologinen äiti, asuu Norsuluurannikossa, joka on menehtynyt viime vuonna. Ja sen perhe niinku pitää muuhun yhteyttä, joka on aivan mahtava. Mutta sitten isän perheen kanssa en mielellään pidä yhteyttä, koska he syyllistävät minua taas sitten asiasta. Miten Heli, sähän yritit myöskin, etkö yrittänytkin itsemurhaa jossain vaiheessa? Siis lukemattomia kertoja, kyllä. Haluatko sä mitään kertoa niistä vai onko se liian vaikea aihe? No siis, saanko mä sanoa tähän, että mä oon ollut siinä Arvet minussa -dokkarissa. Se löytyy edelleen Yle Areenalta. Mun tarinan voi käydä sieltä kuuntelemassa. Joo. Haluaisin nostaa tässä vähän ylös muutamia muistiinpanoja, mitä olen tänään myöskin kirjoittanut siellä aamuisessa tapahtumassa, niin puhuttiin myöskin sitä, että tekijät myös tarvitsevat terapiaa. Eli kun usein ihmisten ajatus on, että saunan taakse vaan ja henki pois, niin mitä sä itse ajattelet tästä tekijöille tarjotusta terapiasta ja sen tarpeesta? No, jos ajatellaan sitä, että mikä olisi parasta lastensuojelua, niin ajattelen, että se, että niitä rikoksia ei tapahtuisi ensimmäistäkään. Ja erityisesti nyt, kun teknologia on kehittynyt niin valtavan nopeasti, ja meillä valitettavasti nyt teknologia mahdollistaa sen, että verkkovälitteisesti voi yksi tekijä kontaktoida satoja lapsia, ja meillä on näistä valitettavia esimerkkejä. Meillä on tämä laaja Keski-Suomen rikosvyyhti, jossa oli noin 200 lapsia. Kerrotko käytännössä, mitä se niin kun sit voi olla sen verkon välityksellä tapahtuvaa? No, me ollaan tehty rikoksen tekijöille, jotka esimerkiksi katsoo lapsiin kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa todistavaa kuvamateriaalia, niin me ollaan tehty tutkimuskysely. Ja sen tutkimuskyselyn tuloksia nyt ollaan analysoitu, ja siellä kuitenkin löytyy osalla näistä niin kuin halua lopettaa se kuvamateriaalin katsominen. Ja meillä on alkanut nyt tammikuussa tällainen Bridge-projekti yhdessä 6 maan kanssa, missä me tutkitaan, että auttaako terapia näitä henkilöitä. Ja nyt sitten tehdään sitä anonyymiä palvelua. Karolinska Instituutet johtaa tätä, ja siinä on 6 maata. Siinä on Saksa, Ruotsi, Suomi, Tsekki, Slovakia ja Espanja. Ja me tutkitaan. Täytyy aina tutkia tieteellisesti ennen kuin voi sanoa, että mikään auttaa. Ja ilolla ollaan siinä niin kuin mukana, että pystytäänkö myös se, että jonkun lapsen kuvamateriaali, joka todistaa lapsen kohdistuvaa seksuaalirikosta, että se poistuu verkosta nopeasti ja sitä ei käytetä aikuisten seksuaalisiin tarkoituksiin, on myös uhrille niin kuin äärimmäisen tärkeää. Ja senpä takia ollaan tässä mukana ja yritetään, koska tieteellisen tutkimuksen mukaan, mikä meidän asiantuntijat on tehnyt, siinä on Anna Ovaska, Tegan Insol, professori Mikko Aaltonen ja Juha Nurmi ollut myös kirjoittamassa, niin ne, jotka katsoo tätä laitonta kuvamateriaalia, lähtee kontaktoimaan lapsia verkossa, jolloin se riski on valtava,
siihen rikokseen ja vakavampaan rikokseen. Ja siihen pitää niin kuin väliin saada nyt jotain toimia. Mikä meillä oli tämä vanhenemisaika näissä rikoksissa? Nyt pitäisi istua tässä meidän lakiasiantuntijat, mutta meillähän on valitettavan lyhyt tämä vanhenemisaika, että teosta oliko se 20 vuotta ja sitten viimeistään täytyy ilmoittaa, kun on 28 vuotta. Ja täytyy kyllä sanoa, että aika harva minun niin kuin psykoterapian vastaanotolle tullut aikuinen ihminen on tämän ikäinen. Että he tulee, niin kuin sanoin, valitettavan usein vasta sitten aika lailla pitkän ajan kuluttua, kun on kehittynyt jo erilaista selviytymiskäyttäytymistä, että joko päihteiden käyttöä ja erilaisia niin kuin, tässä on lueteltukin niitä, että on erilaisia haasteita, millä on pyrkinyt sitä tuskaa niin kuin tukahduttamaan ja silloin se on liian myöhäistä. Ei voi lähteä enää tekemään rikosilmoitusta. Toki meillä on ollut sellaisia poliiseja, jotka on aivan ihania ollut. Nyt jäi juuri eläkkeelle kyllä, terveisiä vaan Tuija Kiviselle, mutta hän kun soitin, että nyt on vanhentunut rikos, otatko rikosilmoituksen vastaan, niin hän järjesti aina sen tilaisuuden. Ja jotenkin mun mielestä se oli hienoa, koska se oli myös todella tärkeää, vaikka rikos oli vanhentunut, henkilö kuuli, että olen pahoillani, että tässä on kyseessä vakava lapsen kohdistunut rikos, ja vaikka tämä rikos on vanhentunut, niin tämä on, niin kuin, että tavallaan se oikeus tuli siitä kuulustelusta, vaikkei se mennyt mihinkään. Minkä takia nämä rikokset vanhenee? Pitäisikö se saada pois? No meillähän on Suomessa tämä niin kuin lainsäädäntö. Muissa Pohjoismaissa ne ei vanhene. Eli me ollaan tällainen vähän jäännemaa tämän osalta. Ja toki mä ymmärrän poliisien resurssit tällä hetkellä, että sinänsä ymmärrän, että he haluaa, että he puuttuu niin kuin sellaisiin rikoksiin, missä he pystyvät pelastamaan sen lapsen sieltä rikoksen arjesta, missä häneen kohdistetaan rikosta, ja he haluavat pistää ne paukut siihen, mutta kyllä tämä on niin kuin vakavaa ja pitkäaikaista haittaa aiheuttaa uhrille, että kyllä myös oikeuden saaminen on eräänlainen toipumisen edellytys tietyllä tavalla. Heli, jos sulla olisi vielä mahdollisuus tehdä rikosilmoitus, niin tekisitkö? Totta kai mä tekisin. Tietenkin tekisin. Tämä lainsäädäntö suojelee tekijöitä, ei uhria. Aivan. Sä puhuit mulle aikaisemmin tänään tästä, että te analysoitte näitä kuvia, mitä tuolla nettimaailmassa on, niin kertoisitko sä vähän siitä? Joo, Suojellaan lapsia ry kuuluu tällaiseen globaaliin kansainväliseen verkostoon, jota johtaa Kanadan Canadian Center for Child Protection, organisaatio, jossa on hyvin automatisoitua. Eli me annamme aikaa tämän laittoman kuvamateriaalin analysointiin ja sitten Kanadasta lähtee automaattisesti viesti, jos kuvamateriaali on laitonta, niin sen verkkosivuston ylläpitäjälle. Ja meidän yhdistyksemme on analysoinut 3 vuoden aikana 1,2 miljoonaa yksittäistä kuvaa lapseen kohdistuvasta seksuaaliväkivallasta. Ja meidän työmme kautta niin on kyllä hienoa sanoa, että 800 000 automaattista viestiä lähtenyt verkkosivujen ylläpitäjille siitä, että ne kuvat pitää poistaa. Ja tämä teknologia on kehittynyt niin paljon, että meillä on niin kuin miljoonia ja miljoonia ja miljoonia kuvia, koska itse jokainen voi ymmärtää, että puhelimet on aika kehittyneitä, että kun painaa peukalolla, niin sekunnissa saa jo aika monta kuvaa. Eli tämä on johtanut sellaiseen niin kuin massiiviseen kuvamateriaalin niin kuin määrien lisääntymiseen. Ja toki siihen on monia muitakin syitä, mutta teknologian kehitys on varmasti yksi sellainen. Kuulostaa järkyttävältä tämä määrä. Millaisia kuvia ne sitten yleensä on tai millaisissa tilanteissa? Ketä ne on ottanut? Se varmasti vaihtelee ja en tiedä, onko se niin kuin koko kansalle tietoa, mutta kysymys on lapseen kohdistuvasta seksuaalirikoksesta, mutta myös tietenkin sitten sellaista ikään kuin lapsen asettamista. Siinä on aika vaikea terminologia, että ennen vanhaan niin kuin englanniksi puhuttiin, niin kuin, että erotic, child erotica, joka ei minun mielestäni se on väärä terminologia, että siihen ei ole oikein, itse kutsun sitä lasta loukkaavaksi kuvamateriaaliksi,
kuvamateriaaliksi, missä lapsi on vaikka puettu aikuisten alusvaatteisiin ja hän poseeraa tavalla, mikä ei millään lailla kuulu lapsille. No nyt sitten tänään oli puhetta myös siitä, että tämä on raskas taakka myös hoitohenkilökunnalle. Eli kaikkien psyyke ei kestä tällaisten asioiden vastaanottamista. Ja silti meillä on ihmisiä, jotka joutuu kokemaan sitä oikeasti koko ajan. Niin mitä meidän pitäisi tälle asialle tehdä? Tämä on hyvin vaikea asia. Että tietenkin se, että tästä puhutaan ja me opitaan puhumaan lapsiin kohdistuvista seksuaalirikoksista ja se ei ole enää niin tabu, niin se on varmasti yksi asia. Mä itse ajattelen, että se on varsin inhimillistä, että ei haluta ottaa vastaan. Että silloinhan se tarkoittaa sitä, että ikään kuin katsoo ja muuttaa omaa maailmankuvaansa, että lapsille voi tapahtua tämän kaltaisia asioita. Ja sitten usein on paljon helpompi ajatellakin sitä, että lapsi puhuu höpöjä tai tämä ei voi pitää paikkaansa, niin sitten säilyy se maailmankuva sillä lailla turvallisena. Usein sitten myös, niin kuin tässä selviytyjät hienosti jotenkin niin kuin sanoi, että se on niin raskas ja vaikea asia ottaa vastaan myös hoitohenkilökunnalle, että lähdetään niin kuin touhottamaan, vaikka pitäisi pysähtyä alas ja kärsivällisesti kuunnella, kuten vetoomuksessa tänään esimerkiksi kuultiin, että jotenkin pitäisi pysähtyä ja kärsivällisesti antaa aikaa ja kuunnella, jolloin se kertomisen mahdollisuus, se avautuu ihan eri tavalla. Nämä on vaikeita asioita. Koulutus on yksi sellainen asia, mutta sitten tulee myös niin kuin ymmärtää, että kaikki ihmiset eivät pysty ottamaan vastaan. Ja silloin, jos sellaisessa huomaa itse, että ei pysty ottamaan, niin silloin varmaan lasten parissa työskentely ei varmaan ole sellainen asia. Ei ole varmaan sitten se oma juttu. Puhuttiin myös lastensuojelun resursseista, eli ne on aivan riittämättömät. Ja mä itse mietin kanssa, että ehkä meillä pitäisi olla semmoinen kohdennettu paikka, missä olisi sit sitä moniammatillisuutta. Ja toki näitä rikoksia tapahtuu läpi Suomen, mutta se, että itselle on tullut semmoinen tunne, että kun se lapsi voisi luottaa tai nuori luottaa siihen, että kun se ottaa yhteyttä juuri tähän paikkaan, niin se tietää, että se juna lähtee kulkemaan eteenpäin. Koska nyt on aina se riski sitten, että jos ajattelee jotain pieniä paikkakuntia, joissa kaikki tuntee toisensa, niin mikä kynnys on lähteä kertomaan sinne esimerkiksi lääkärille, joka saattaa olla vaikka naapuri tai omien vanhempien hyvä ystävä. Ja mä jotenkin itse ajattelin sitä tänään, kun kuuntelin siinä, että ehkä semmoinen paikka, ja niin kuin mainitsinkin päivällä, että itse muistan ehkä omasta nuoruudestani semmoisen kampanjan kuin Lasinen lapsuus, niin meillä pitäisi olla joku semmoinen kampanja, joka tavallaan tavoittaisi niin kaikkia, nyt kun meillä on kuitenkin some sekä pahassa, mutta hyvässä mahdollisuus käyttää, niin että käytettäisiin siinä sitten ehkä tämmöisiä somevaikuttajia tuomassa esille sitä kampanjaa. Mutta miten tätä teidänkin toimintaa, niin saatteko se tähän mitään rahoitusta? No, me ei valitettavasti olla Suomesta saatu vielä rahoitusta, että se ollaan, mä ajattelen aina, että työntekijänsä kiittää, että kun vaan jaksaa tehdä vahvasti töitä ja näytöt on jo sen laatuiset, että meitä valtavasti arvostetaan maailmalla, niin ehkä jossain kohtaa sitten myös sosiaali- ja terveysministeriöstä tulee rahoitus. Että me ollaan haettu Sinä riität ryhmille, vanhempien ryhmille rahoitusta 3 vuotta. Että tässä itse niin kuin mietin, että jaksaako vielä yrittää, että toki niin kuin sellainen väsymyskin pukkaa siihen hakemusten tekeminen on eräänlainen työ sinänsä ja vie sitten taas aikaa siltä niin kuin työltä, mutta toki ollaan saatu kansainvälistä rahoitusta, että meitä arvostetaan valtavasti maailmalla, toimitaan Interpolin ja Europolin kanssa tiiviisti yhteistyössä ja tehdään maailman asiantuntijoiden kanssa yhteistyötä ja ollaan toki 3 eri EU-projektissa EU-rahoitusta saatu sieltä ja toivotaan toki, että jos me ollaan nyt esimerkiksi koulutettu yli 5000 lasta digiturvataidoista, pientä lasta ja kaikki on käynyt nämä meidän Stop, Slow and Go ja turvallisesti digiliikenteessä työpajat, joka on valtavan tärkeää aloittaa sieltä ihan 5-vuotiaasta asti,
niin niihin me ollaan saatu pienimuotoisesti oikeusministeriöstä ja opetushallituksesta ja koulutuksiin tervetuloa löytyy meidän sivuilta, että niihin on, mutta ne on niin pienimuotoisia rahoituksia, että eihän niillä yhdistystä, asiantuntijayhdistystä ja erityisasiantuntijuutta pitkälle pötkitä. Kuulostaa häpeälliseltä. Mä kävin katsomassa teidän Instasta, niin siellä oli aika vaikuttava kuva. Kerroksä siitä, mikä teidän viimeisin kuva on siellä? Olet sinisessä asussa saanut jonkun tunnustuksen. Joo, kyllä me ollaan saatu kyllä hienosti tunnustusta, että toki se ei kuulu pelkästään minulle, vaan se kuuluu kaikille meidän asiantuntijoille, että meillä on valtavan hieno asiantuntijajoukko, josta olen sydämellisesti kiitollinen. Että ollaan saatu kuningatar Silvialta palkinto meidän äärimmäisen tärkeästä työstä ja ihan rahallinen palkinto. Että itse asiassa Ruotsin kuningatar on antanut varmasti no ei nyt enemmän mitä ollaan sitten ministeriöstä saatu, mutta sillä lailla hauskaa, että sieltä tuli se kunniamaininta ja kävin tosiaan Silviaa sitten yhdessä tapaamassa ja vastaanottamassa meidän tiimille tämän lahjan. Saiko tämä edes yhtään medianäkyvyyttä Suomessa? No eipä siitä varmasti kukaan sitä täällä Suomessa huomannut, mutta oltiin itse hyvin kiitollisia. Ja itse asiassa kuningatar Silvian puhe oli äärimmäisen hieno ja se löytyy mun mielestä meidänkin verkkosivuilta. Että hänelle on myös sanottu, että kuningatar ei saa puhua näin inhottavista aiheista, että se ei sovi kuningattarelle puhua lapsiin kohdistuista seksuaalirikoksista. Ja kuningatar sanoi, että niin kauan kuin yksikin lapsi joutuu seksuaalirikoksen kohteeksi, niin hän ei tästä aiheesta ole hiljaa. Ihan loistavaa. Hei, olisiko teillä Heli ja Marlene vielä jotakin, mitä en ole ymmärtänyt kysyä, niin olisiko teillä jotain sanottavaa? No itsellä ei oikein ole paljon muuta sanottavaa, että mä oon jo selviytyjä ja mulla on nyt vaan se, että entäs ne, jotka ei uskalla asiasta puhua. Mä en ole mikään kirjoittaja, mutta Heli on tosi hyvä kirjoittaja, mutta hän on näyttänyt mulle semmoisen taidon, että kirjoittaminenkin saa hyvän olon ja on löytänyt. Niin mä oon sitten, tää ei hirveänä niin vielä ole semmoinen tekstiä, mutta mä oon kirjoittanut näin, että niin kauan kun pidämme salaisuuksia, olemme yhtä sairaita kuin salaisuutemme. Ja niin kauan kun suojelemme saalistajia, olisivat he isiä, äitejä, setejä tai tätejä, niin pysymme edelleen rikkinäisinä, pysymme edelleen uhreina. Ja minä haluan omalla tarinallani rikkoa hiljaisuuden. Oi, miten hienosti sanottu. Sen verran pakko sanoa vielä, että Heli, sä oot, kerroksä pikkasen siitä, että sä oot tämmöinen tuki ja turva monelle ihmiselle, niin avaatko sä vähän tätä tarinaa? Itse kun on kun itse on jo noussut täältä jo pitkän ajan sitten, niin moni on halunnut avautua mulle ja kertonut omaa tarinaansa. Ja tavallaan siitä on lähtenyt semmoinen lumipalloefekti. Mä luulen, että se on tuossa dokkari silloin, kun tuli ulos telkkarista, niin tavallaan siitä kautta on ihmiset avautunut. Ja tavallaan sitten on tullut tehtyä sitä, tai siis 2016 oikeastaan mä oon ruvennut tekemään sitä vapaaehtoistyötä. Mutta en minkään järjestön kautta, että ihan omaehtoisesti. No nyt jos meillä täällä linjoilla on joku, joka ehkä on kantanut tätä isoa salaisuutta pitkään, joko niin, että on itse kokenut tai lähipiiri on kokenut, niin mitä te neuvotte? Mitä kannattaisi nyt tehdä? No se riippuu juuri siitä, että minkä ikäinen on, että kyllä toki itse aina kannustan, että rikosilmoituksen tekemiseen, jos se on vielä mahdollista Suomen lainsäädännön puitteissa. Et kuitenkin on katsottu tieteellisen tutkimuksen mukaan, että lopulta, vaikka se prosessi on raskas, niin sitten kun kysytään 10-15 vuoden päästä, niin se rikosilmoituksen tekeminen on ollut kuitenkin niin kuin parempi kuin se, että ei ole asiasta tehnyt rikosilmoitusta. Tietenkin tässä puhutaan nyt aikuisista, että niin kuin aikuisille meillä on Delfin ry, joka auttaa lapsuudessaan seksuaaliväkivaltaa kokeneilla. Heillä on
ryhmiä, on keskusteluryhmiä, verkon kautta pystyy siellä keskustelemaan, saamaan apua. Meillä on rikosuhripäivystys, joka auttaa, jos niin kuin kokee, että sinnekin voi ilmoittaa ilman, että sitten on oikeastaan niin kuin tarvitsee sitä päätöstä tehdä, jos kysymys on aikuinen. Ja kaikille lapsille ja nuorille, joita toivon, että tänään ei ole ollut linjoilla, niin toivoisin, että tekee ilmoituksen ja usein on joku aikuinen, oli se sitten koulun henkilökunnasta tai mistä tahansa, että jollekin aikuiselle menisi kertomaan, mutta toivon toki, että ei tänään ole niin paljon lapsia linjoilla, vaan aikuisilla. Meillä on myös kirjoitushuone meidän verkkosivuilla, eli meille voi kirjoittaa sinne juuri niin kuin purkaa, että se ei ole mikään sellainen muu kuin se, että me saadaan paljon kirjoitushuoneeseen tekstejä, ja me käytetään niitä vaikuttamistyössä silloin, kun ihminen laittaa, että haluan nimettömänä tai nimellä laittaa, niin hyödynnetään sitä myös niin, ettei kukaan tulevaisuudessa yksikään lapsi joutuisi seksuaalirikoksen kohteeksi. Kerroksä vielä teidän näitä verkkosivuosoitteita ja miten teet löytää somesta? Joo, verkkosivuosoite on ihan suojellaanlapsia.fi. Ja ehkä tällä hetkellä ajattelen, että jos joku niin kuin vähän ajattelee, että mitä voin tehdä, niin meillä on tällä hetkellä me tuetaan tätä erityisesti verkkovälitteisten seksuaalirikosten taistelua niitä vastaan, joka tarkoittaa sitä, että me tarvitaan lainsäädäntöä, joka vähän muuttaa tätä meidän villiä länttä, mikä tällä hetkellä on. Eli tällainen EU-lainsäädäntöehdotus on meneillään ja allekirjoittamalla vetoomuksen, Justice Initiative vetoomuksen kaikkialla Euroopassa tuetaan tätä säätelyä, että sosiaalisen median yritykset joutuvat hieman tiukemmin katsomaan, että kenelle lapsi viestii ja mitä viestii tai mitä kuvia siellä menee. Eli sinäpäätät.fi, sinne kun allekirjoittaa vetoomuksen, niin pystyy vaikuttamaan siihen, että lapsilla olisi turvallisempi internet ja turvallisempi Eurooppa. Ja toki meitä löytyy sosiaalisesta mediasta ihan suojellaan lapsia niin kuin nimellä ja varmasti löytyy. Ja meitä kyllä kannattaa seurata. Valitettavan inhottava aihe, mutta kuitenkin paljon myös hyvää, pehmeää ja mukavaa ja sitä toivoa ja toipumista on meidän sivuilla ja meidän somessa. Eli rikotaan hiljaisuutta. Käykää äänestämässä www.sinapäätät.fi ja mä kiitän lämpimästi Heli ja Marlene, että olitte tänään mukana. Ja sua Niina, ihanaa, että näin perjantai-iltana käytitte teidän aikaa tähän. Ja kiitos kaikille, ketkä olette olleet mukana seuraamassa. Huomenna sitten mennään tähän toiseen vaaliteema-aiheeseen. Puhutaan yrittäjyydestä ja mulla on täällä vieraana mikro- ja pienyrittäjien Liisa Haneen. Nähdään huomenna illalla jälleen kello 18. Moikka ja kivaa iltaa.